Hyvää iltaa. Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran tiistai-illan luentotilaisuuteen. Ja erikoisesti vielä näin kesän jälkeen tämä on nyt ensimmäinen tilaisuus. On hauskaa, että on näin paljon kuulijoita ja toivottavasti saadaan siitä keskusteluakin aikaiseksi. Illan esitelmän pitää professori Mikko Ritala. Hän on Helsingin yliopistossa matemaattis-luonnollisessa tiedekunnassa kemian osastolla, lyhyesti sanoen epäorgaanisen materiaalikemian professori. Olen väitellyt jo 1904 samasta aiheesta kuin tänään, ja mikäli saadaan nyt täydennystä sitten tähän asiaan. Mikko Ritala on myöskin, täällä joku mainittu Helsinki ALD, niin se tarkoittaa tätä siis ALD-tekniikan laitosta. Tämä on englanniksi ALD Center Finland tutkimusinfrastruktuurijohtaja. Tämäkin oli lyhyt titteli. No niin, ei tässä muuta sitten. Mikko, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Hyvää iltaa ja ensiksi kiitokset kutsusta tulla kertomaan tästä meidän tutkimuksesta ja siitä, miten se linkittyy tähän meidän päivittäiseen elämään. Tämän suhteen on erittäin kiva, että on paljon aikaa, paljon enemmän kuin normaalisti, koska tarina on aika pitkä ja siinä on monta linkkiä välissä. Minua vähän ujostuttaa se, että tämä on luonnon filosofinen seura. Mä en tiedä paljonko tässä nyt tulee puheessa filosofiaa, mutta se jää savolaisittain kuulijoiden vastuulle ja mä ehkä sitten koitan antaa vähän ajatuksen siementä siitä, että mitä voitaisiin tästä sitten keskustella. Tosiaan tulen tänään kertoa siitä, että miten tänä päivänä mikroelektroniikan materiaalit, ne mitä löytyy meidän kännyköistä, tietokoneista ja kovin monesta muustakin paikasta, miten niitä valmistetaan atomikerros kerrallaan. On tämmöinen kaksikielinen esitys, toivottavasti se ei häiritse. Tämä on kiertotaloutta, eli tähän on aika paljon kierrätetty kalvoja ja näitä kalvoja tullaan kierrättämään eteenpäin. Eli puhun suomeksi, mutta kalvot on suurimmaksi osaksi englanniksi. Mä aloitan kertomalla hyvin lyhyesti näistä päivän pääteemasta, eli kohteista atomikerroskasvatuksesta ja etsauksesta. Sen jälkeen luon katsauksen siihen, että miten integroidut piirit, mikroelektroniikka on kehittynyt vuosikymmenten aikana ja minkä takia tänään ALD ja ALE on sitten ratkaisevan tärkeitä menetelmiä niiden valmistuksessa. Tein jotain nostoja, mitä mä koen, että on aika kiinnostavia sieltä mikroelektroniikan valmistuksesta tämän ALDn lisäksi, just tätä ehkä keskustelua herättelemään. Ja sitten lopuksi kerron siitä, että mitä me tuolla meidän Helsinki ALD-tutkimusryhmässä Kumpulassa kemian laitoksella tehdään. Tässä kuvassa on meidän ryhmä vuosi sitten, kun meillä oli tämä ALD 50-vuotisjuhlakonferenssi Helsingissä. Ja kiitos siitä, että se oli Helsingissä, juhlittiin 50 vuotta, kun menee Tuomo Suntolalle. Kiva Tuomo, että olet paikalla. Eli Tuomohan keksi tämän menetelmän vuonna 1974. Hänen motivaationsa oli silloin elektroluminescenssinäyttöjen valmistaminen. Se onnistui tällä menetelmällä, mutta muuten voi sanoa, että Tuomo ja kumppanit oli kvartaalin verran liian aikaisia. Nyt kvartaali on 4. vuosisata, eli se iso tarve tuli vasta siellä vuosituhannen lopussa. Tuomo on tästä keksinnöstä palkittu Millennium-teknologiapalkinnolla. Siinä näkee myös, että siinä meni vähän aikaa ennen kuin keksinnön arvo ymmärrettiin, mutta lopulta se on kiistaton. Ja tänä vuonna Tuomosta nimitettiin meidän yliopiston kunniatohtoriksi samoilla ansioilla. Atomikerroskasvatus on menetelmä valmistaa materiaaleja, ohutkalvomateriaaleja hyvin hallitusti kerroksittain. Se perustuu vuorottaisiin pintareaktioihin. Käytetään kaasumaisia lähtöaineita, jotka tuodaan tuohon alustamateriaalin pinnalle yksi kerrallaan. Annetaan riittävän iso annos, riittävän paljon aikaa, että saadaan koko pinta kyllästettyä ensimmäisessä vaiheessa zirkoniumkloridilla. Sen jälkeen huudellaan reaktori typpikaasulla, poistetaan ylimääräinen lähtöaine ja syntyneet sivutuotteet ja tuodaan toista lähtöainetta, tässä tapauksessa vettä, ja taas riittävän iso annos, riittävän paljon aikaa, että se kaikki pinnalla olevat kloridiryhmät reagoi veden kanssa. Ja lopuksi tulee toinen huuhteluvaihe, joka täydentää tämän yhden ALD-syklin, jota sitten toistetaan satoja tai ehkä jopa tuhansia kertoja, että saadaan tehtyä halutun paksuinen kalvo.
Koska nämä reaktiot on kyllästyviä, sanotaan, että kalvon kasvu on itseään rajoittavaa, ja se antaa ALDlle sitten lukuisan joukon semmoisia etuja, mitä tänä päivänä monessa paikassa, mutta erityisesti siellä mikroelektroniikkateollisuudessa arvostetaan. Ensinnäkin kalvot on erittäin konformaalisia. Nämä kuvat, suurin osa näistä kuvista, mitä tuutte näkemään, ne on poikkileikkauksia, eli sieltä tunnistetaan kalvo substraatin päältä. Näissä on erilaisia testirakenteita tai todellisia rakenteita. Ja esimerkiksi täällä yläkuvassa ja tässä kuvassa nähdään, että se kalvo on samanpaksuinen niin siellä yläpinnalla kuin siellä alapinnalla. Vaikka tuo kalvo tai rakenne voi olla 60 kertaa niin syvä kuin mikä sen avaus on. Jokainen voi miettiä, että jos pitäisi maalata tämmöisiä rakoja tasaisesti, niin se on hyvin vaikeaa, mutta ALD:llä näiden valmistaminen onnistuu hyvin. Itse kontrolloiva kasvumekanismi myös tarkoittaa sitä, että saadaan tehtyä hyvin tasaisia kalvoja isoille pinta-aloille. Puolijohdeteollisuus käyttää 300 mm piikiakkoja. Niitä voi olla siellä reaktorissa 1 tai niitä voi olla siellä 150. Silti joka puolelle kasvaa yhtä paksu kalvo. Kalvojen paksuuden kontrollointi ja koostumuksen kontrollointi on hyvin helppoa siinä mielessä, että tämä on ikään kuin atomitason leekopalikkaharjoitus, eli tehdään tietty määrä syklejä, kerrostetaan tietty määrä ensimmäistä materiaalia, sitten vähän vaihdetaan niitä lähtöaineita, mitä pulssitetaan, ja voidaan tehdä seuraavaa materiaalia siihen päälle. Tuolla on poikkileikkaus tämmöisestä nanolaminaatissa, missä on toistettu vuorotellen nanometrit zirconiumsilikaattia ja 4 nanometriä zirconiumtitanaattia kasvatussuuntaan diagonaalisesti tuosta kulmasta kulmaan. Ja toistettavuus on tietysti asia, mitä erityisesti teollisuus, mutta myöskin tutkijat kovasti arvostaa. Nyt jos pistetään vähän konkretiaa, että mitä tämä tasaisuusvaatimukset tarkoittaa puolijohdeteollisuudessa, eli meillä on 30 cm piikiakko, siihen päälle halutaan tehdä 3 nanometrin, eli 30 ångstromin paksuinen kalvo, 1 ångstromin tarkkuudella, niin meillä on tämmöiset suhdeluvut täällä. Ja jos ajatellaan, että nyt venytetään tuo piikiakko lähestulkoon Suomen mittaiseksi, jätetään etelärannikko pois, koska, no ymmärrätte kohta, miksi jätetään etelärannikko pois tästä. Eli jos piikiakko on 1000 kilometrin pituinen, niin se tarkoittaa sitä, että se täytyisi pinnottaa tasaisesti joka puolelta 10 plus miinus 0,3 millimetrillä lunta tai jäätä. Ja konformaalisesti, niin kuin kuura tietysti tuolla yläkuvassa näyttää. Eli tämmöisellä tarkkuudella toimitaan tänä päivänä mikroelektroniikassa. ALDE on itse asiassa se on oikeastaan kaikilta muilta ominaisuuksiltaan se on ylivertainen menetelmä tehdä ohutkalvoja, mutta sillä on yksi iso heikkous, mistä se on kärsinyt vuosikymmenten ajan, mutta mistä pikkuhiljaa on päästy eroon. Eli se on sen hitaus, koska kalvot tehdään atomikerros kerrallaan, niin se väistämättä vie aikaa nämä eri vaiheiden toteuttaminen. Menin itse 90-luvun puolivälissä konferensseihin, niin joskus tuli kysymys, että miksi käytät aikaasi tähän menetelmään, se on niin hidas, että sitä ei kukaan tule koskaan käyttämään. No, vahingon ilo on tietysti se paras ilo nyt taaksepäin katsottuna. Eli yksi tapa eteenpäin tässä on se, että pistetään yhteen reaktoriin paljon niitä substraatteja, puhutaan batch-prosessoinnista, nämä on kaikki suomalaisten laitevalmistajien esimerkkejä tämmöisistä isoista batcheista, mihin voidaan panna vaikka tuolla 150 piikiakkoa. Mutta kaikkein suurin on itse asiassa meidän alumnimme Wei-Min Lee. Hän on Kiinassa tällä hetkellä Lead Micro-nimisessä yrityksessä, joka tekee ALD-reaktoreita aurinkokennojen valmistamiseen. Aurinkokennot on noin 20-senttisiä neliöitä, ja heidän suurimmista koneistaan menee 22 000 tuommoista kiekkoa tunnissa läpi. Se tarkoittaa, että niitä menee 6 kappaletta sekunnissa. Tuo määrä vastaa keskikokoisen puolijohdeteollisuuden kuukausituotantoa. Eli tämä menetelmä on selvästikin skaalattavissa. Toisaalta sitten kun ajatellaan mikroelektroniikkaa, kalvot on tullut niin ohuiksi, että se nopeus, kun sitä mitataan nanometriä minuutissa, niin se on menettänyt käytännössä merkityksensä, kun sitä verrataan kaikkiin niihin etuihin, mitä ALD:n avulla on saavutettavissa. Käänteinen menetelmä atomikerroskasvatukselle on atomikerrosetsaus. Se on konseptuaalisesti ihan käänteinen prosessi siinä mielessä, että meillä on 2 vuorottaista reaktioa. Ensin pintaa muokataan itse rajoittuvasti, esimerkiksi tässä tantaalimetallia hapetetaan happikaasulla, tuotetaan tantaalioksidikeros siihen, joka sitten poistetaan niobikloridin reaktiolla, se tuottaa niobioksokloриdia ja tantaalikarbonidia.
kloridia. Kuitenkin tämä kemia ei ole käänteinen sillä, että me voitaisiin ottaa joku ALD-prosessia ajasta vaan vastakkaiseen suuntaan käyttäen tuotteita lähtöaineena, koska semmoinen kemia ei olisi itseään rajoittavaa, vaan meidän pitää kehittää tähän ALE-menetelmään kemia ihan sille omanlaisensa kemia. Edut on hyvin samanlaisia kuin ALD:ssä, eli pystytään tekemään atomikerroksen tarkkuudella materiaalin poistoa tasaisesti ja konformaalisesti. Voidaan valita, onko se etsausprosessi anisotrooppista, eli termisillä reaktioilla se tapahtuu samalla nopeudella kaikkiin suuntiin, tai jos tarvitaan isotrooppista, että se menee vain niin syvemmälle sinne substraatin sisään, niin voidaan saavuttaa tämä tilanne käyttämällä plasmaa. Ja se on erittäin selektiivinen, kun valitaan nämä etsantikaasut oikein. Eli nämä kaksi menetelmää, mitä on siis, meillä ollaan Suomessa Tuomo kehitti vuonna 1974, itse aloitin vuonna 1991, eli nyt on ollut niin kuin 34 vuotta tämän asian kanssa tekemisissä ja edelleen jatketaan, koska tilaus vaan kasvaa entisestään. Ja miksi kasvaa, niin jos katsotaan vähän, että millaisessa ajassa me eletään nyt. Aiemminhan on erilaisia aikakausia nimetty paljon materiaalien mukaan, on ollut kivikaudesta alkaa, rautakausi, pronssikausi ja niin poispäin. Se jää tuleville sukupolville varmaankin määritettäväksi, että mitä aikakautta me nyt eletään, mutta yksi ehdotus on, että tämä voisi olla elektroniikan ja informaatioteknologian aikakausi. Tämä on aika varmaan vaikea kiistää, etteikö tämmöisestä aikakaudesta olisi kyse. Elektroniikasta on tietysti hyvin konkreettisia esimerkkejä, niin kuin tuossa kuvassa näkyy vasemmalla puolella, on kännykät, tietokoneet, kellot, sormukset, niin poispäin. Sitten on sulautettua elektroniikkaa, mitä löytyy niin autoista kuin pesukoneista. Toisaalta sitten meillä on pilvessä yhtä sun toista, puhutaan tekoälystä, on esineiden internetti ja ihmiset on yhdistetty toisiinsa, puhutaan big datasta ja niin poispäin. Kaikki tämä loppujen lopuksi tämä on informaatioteknologia, jonka takana on elektroniikka. Meillä on erilaisia sovelluksia, mitä me sujuvasti käytämme. Ajatellaan, että iso osa ainakin Suomessa varmasti tästä kunniasta menee tietojen käsittelijöille, ihan ansiostakin he tekevät hyvää softaa sinne, mutta tosiasia on se, että ilman hardwarea eli ilman näitä fyysisiä laitteita sitä softaa ei voida toteuttaa. Eli kun katsotaan konepellin alle tai särmin taakse, että mitä sieltä löytyy, meillä on datakeskuksia, sitten kun me lähdetään avaamaan kännyköitä tai tietokoneita, niin sieltä löytyy hyvin paljon materiaaliteknologiaa. Akut häiritsee meitä jatkuvasti, koska niillä on aina se rajallinen kapasiteetti. Meillä on integroidut kamerat siellä. Telekommunikaatioon käytetään optisia kuituja, laasereita, detektoreita ja niin poispäin. Mutta tämän illan huomio kohdistuu nimenomaan näihin, mitä löytyy sitten tuolta piirilevyiltä integroituna sinne, eli puhutaan mikrosiruista tai puhutaan integroiduista piireistä. Ja nyt hyvin lyhyesti historia, miten on tähän tilanteeseen tultu. Niin vuonna 1947 tehtiin ensimmäinen transistori Bell-laboratoriossa. Se on näytetty tuossa. Se on siis yksi yksittäinen transistori, aika iso. Siinä on liittimenä käytetty itse asiassa kupariklemmaria, mikä antaa sille vähän mittakaavaa, minkä kokoisesta laitteesta on kyse. 11 vuotta myöhemmin tehtiin sitten ensimmäinen integroitu piiri, ja integroitu piiri tarkoittaa sitä, että tässä kohtaa niin kaikki ne komponentit, mitä me tarvitaan, mikä tahansa laitteesta on kyse, on se sitten mikroprosessori, muisti tai joku muu, niin nämä kaikki komponentit on integroitu yhdelle puolijohdekappaleelle. Ensimmäiset näistä tehtiin, tai ihan ensimmäinen tehtiin germaniumin päälle, mutta hyvin nopeasti sen jälkeen materiaaliksi vaihtui pii. Vuonna 1965 Gordon Moore, Intelin yksi perustajista, teki tämän hyvin kuuluisan analyysinsä, plottinsa, puolilogaritmisen plotin, missä hän merkkasi eri vuosille, että kuinka monta transistoria sinä vuonna valmistetuista integroiduista piireistä löytyy. Ja hän näki, että tässä puolilogaritmisessa plotissa niin tämä käyttäytyminen on lineaarista. Ja tästä hän päätteli, tai totesi, että komponenttien määrä integroidulla piirillä, nimenomaan transistorien määrä, on kaksinkertaistunut joka vuosi. Tämä oli havainto. Hän ennusti, että näin tulee tapahtua myös jatkossa. Ja tätä on sen jälkeen kutsuttu Moore's Laws, josta on tullut oikeastaan itseään toteuttava laki, koska teollisuus on ottanut sen omaksi ohjenuoraksi. 10 vuotta myöhemmin Moore kuitenkin vähän
korjasi tätä lakia ja totesi, että siinä kohtaa oli kaikki helpot asiat jo tehty ja jatkossa tuplaantuminen tulee viemään 2 vuotta. Ja tässä on nyt lähes tähän päivään asti ulottuvia plotteja, jotka näyttää, että mittaustarkkuuden rajoissa niin Mooren laki on pitänyt hyvin paikkansa. Me ollaan tilanteessa, että näitä mikropiireiltä sieltä löytyy lähemmäs 100 miljardia transistoria tänä päivänä. Tämä on sinänsä mielenkiintoista, kun katsotaan, että koska tehtiin se ensimmäinen transistori, niin viime vuonna on tehty tämä laskelma, niin siitä oli 66 vuotta. Eli silloin, jos mennään tällä tuplaantuu 2 vuoden välein, se 2×33, joka tuo meidät juurikin sinne oikeaan lopputulokseen. Ja tämä on tosiaan, tämä näyttää hyvin helpolta ja luonnolliselta tällä plotattuna, kun se on tässä puolilogaritmisessa kaavassa, mutta jos tämä muutettaisiin lineaariseen, niin mistä tahansa kohtaa me otetaan se, niin me ollaan nollatasolla ja yhtäkkiä se käyrä ampuu ylös. Ja se on nyt muokannut meidän yhteiskuntaa tässä viimeiset vuosikymmenet, mikä me tietysti hyvin tiedetään, mutta ehkä toisaalta ollaan myös se on helppo myös unohtaa, että mitä kaikkea tässä onkaan tapahtunut. Nyt esimerkki tästä kehityksestä mennään tuonne itse asiassa 23 vuotta taaksepäin syystä, että tämä on viimeinen tämmöinen hyvä esimerkki, missä näytetään tämä hierarkia 300 mm piikiekolta 1 mikrosirulle ja siitä transistoritasolle. Eli nämä on näitä ehkä kaikkein tiheimmin pakattuja transistorilaitteita, Static Random Access Memoryita, muisteja, jotka näissä muisteissa niin 1 databitti, sen säilymiseen tarvitaan 6 transistoria. Se ei ole kauhean tehokasta, mutta se on erittäin nopea ja siksi näitä käytetään mikroprosessorien vieressä. Tänä 2002 niin nämä 6 transistoria niin tarvitsi 1/4 mikrometrin verran pinta-alaa siinä piikiekon pinnalla. Mikä tarkoittaa sitä, että tuolla sirulla, joka on noin 4 senttimetriä, niin niitä oli 330 miljoonaa. Ja kun nämä sirut tehdään sillä, että tehdään 300 millin kiekolle niitä niin paljon kuin siihen mahtuu ja lopuksi leikataan pois, niin tarkoittaa, että jo tuossa kohtaa 120 miljardia transistoria tehtiin 1 300 millin kiekolle. Ja tämä oli 2002. Sen jälkeen on tietysti Mooren lain mukaisesti edetty, ja 17 vuotta myöhemmin samaiset 6 transistoria vei enää 0,02 neliömikrometriä. Eli 2% siitä, mitä tarvittiin 17 vuotta aikaisemmin. Ja kehitys on jatkunut tähän suuntaan. Voidaan myös katsoa tämmöisiä plotteja, missä on sitten laitettu, että kuinka paljon meillä on transistoreja, tai miljoonia transistoreja per 4 millimetriä. Tässä saavutetaan vuonna 2019 taso, joka itse asiassa kertoo, että meillä ylitetään 100 miljoonaa transistoria per 4 millimetriä. Eli me ollaan kaikki tehty töitä millimetripaperin kanssa ja nuoremmat sukupolvet ihmettelevät, että mikä tuo on, mutta siis jokaiseen tuohon ruutuun on nyt tänä päivänä mahdotettu itse asiassa useampi 100 miljoonaa transistoria. Tässä vähän vanha luku, te voitte sitten laskeskella itseksenne, että mitähän se tänä päivänä on, kun tiedätte Mooren lain, mutta jo vuonna 2021 niin 4 × 10 potenssiin 22 transistoria, kun lasketaan ne kaikki yhteensä, mitkä on näiden integroitujen piirien mukana valmistettu ja myyty, niin on saavutettu tuommoinen luku, mikä tarkoittaa sitä, että transistori on ihmiskunnan useimmin valmistama laite ja tulee olemaan sitä jatkossakin. Se on näkynyt siinä, että transistorien hinta on vuosikymmenten aikana, se on romahtanut vahvasti, eli tuosta nopea arvio tästä plotista on, että 10 potenssiin -11 on tultu hinnassa alaspäin. Samaan aikaan valmistettujen tai myytyjen transistorien lukumäärässä on menty sitten ylöspäin 10 potenssiin 15, eli siitä tulee 10 000-kertainen kasvu tälle markkinalle. Transistoreja tosiaan saadaan mikropiireille, on tuplattu niiden lukumäärä 2 vuoden välein. Aika pitkän aikaa se vastasi aika hyvin sitä tarvetta, mikä meillä oli, eli kuinka paljon laskentaa tehtiin. Mutta tuossa 2015 kohdalla tapahtui iso muutos johtuen tekoälystä ja se on edelleen voimassa. Eli se laskentatarve nyt tuplaantuu noin 3-4 kuukauden välein, mikä tarkoittaa, että näitä siruja pitää tehdä paljon enemmän, että pystytään vastaamaan tähän laskentatarpeeseen. Toisaalta, jos katsotaan, että paljonko ihmiskunta käyttää energiaa näihin laskentoihin mikropiireillä, ollaan tällä käyrällä,
ja nähdään, että kulmakerroin siinä on paljon jyrkempi kuin mitä on maailman energiatuotanto. Ja jos jatkettaisiin tällä linjalla lineaarisesti, niin tässä kohtaa 2040 me käytettäisiin kaikki meidän energia laskemiseen, tekoälyyn ja muuhun, mikä tietystikään ei ole mahdollista. Eli me tullaan tarvitsemaan uudenlaisia siruja, onko ne kvanttitietokoneita tai valotransistoreja, mitä ne onkin, niin se jää nähtäväksi, eikä siitä tänä iltana ainakaan tässä esityksessä sen enempää. Mutta tästä laskentatehosta ja tarpeesta, niin kukaan ei ole voinut välttyä näiltä otsikoilta, että Suomessakin on datakeskushuuma. Tuntuu siltä, että lähes joka kuntaan ollaan puuhaamassa datakeskusta ja ne maksaa yli useita satoja miljoonia. Tämä on viimevuotista tietoa, en tiedä näitä tarkkoja lukuja tällä hetkellä, mutta kaikki ei tule toteutuu, mutta paljon niitä jo rakennetaan. Ne on isoja rakennuksia ja kun niiden ohi ajaa, niin kannattaa aina muistaa, että ne tullaan pääasiassa täyttää mikrosiruilla. Ja sitten investoinnista arvioon, että jopa 90%, jossa meillä on, niin tämä kokonaisinvestoinnista menee niihin mikrosiruihin. Ja sitten se loput 10% siihen talon infrastruktuuriin. Riippuu ehkä vähän siitä, että minkä kokoisesta datakeskuksesta on kyse, mutta tässä luokassa toimitaan. Ja se sähkön kulutus on aika huikea. Eli tässä on nyt arvio 200 megawatin aika maltillisesta datakeskuksesta. Eli kuinka paljon se syö sähköä, 117 tuulimyllyä, mikä ikinä teho näille nyt sitten onkin laskettu, tai sitten 88 000 kotitalouden kuluttaman tai niiden kuluttavan sähkön verran energiaa, jo 200 megawatin datakeskuksen. Globaalisti, tässä on ihan tuoreet luvut, tänään poimin tuolta, niin tälle vuodelle on arvioitu, että datakeskusinvestoinnit ympäri maailman lähentelee $500 miljardia. Ja suurimmat suunnitellut niin datakeskukset, ne tulee ylittämään gigawattin rajan jo ensi vuonna ilmeisesti ensimmäisenä. Ja tähän tietysti vertailukohta on se, että Olkiluoto 3 on 1,6 gigawattia. Eli kohta meillä on semmoisia datakeskuksia, että ne tarvitsisi Olkiluoto 3, eikä sekään riittäisi niiden sähkön tuottamiseen. Siitä voidaan sitten puhua, että onko tässä mitään järkeä, että me tehdään tekoälyä ja muokataan kissavideoita käyttämällä kaikki maailman sähköenergia tähän hommaan, ja siihen varmasti tulee muutoksia aika nopeastikin. No, miten nämä integroidut piirit valmistetaan? Hyvin lyhyesti, niin ensin tarvitaan piikiekkoja. Ne tehdään mahdollisimman puhtaasta kvartsihiekasta. Ne tehdään yksittäiskiteitä ja ne sahataan sitten piikiekoiksi, kiillotetaan, viimeistellään. Ja tämä piikiekko on sitten se, mikä pistetään puolijohdetehtaaseen. Puolijohdetehdas käytännössä tarkoittaa puhdastila ympäristöä, missä näitä kiekkoja prosessoidaan. Siinä, että piikiekon päälle vuorotellen siihen lisätään materiaalia, käytetään fotolitografiaa sen kuviointiin ja lisätään seuraava kerros. Jossain kohtaa lisätään sitten, doupataan näitä puolijohteita, että saadaan halutunlaisia puolijohdeominaisuuksia sinne aikaan. Työvaiheita on tänä päivänä yli 1000. Se kestää noin 3 kuukautta siitä, että se piikiekko pistetään sinne tehtaaseen sisään ja taas siihen, että se tulee sieltä ulos. Ja kun se loppujen lopuksi tulee ulos, niin siitä leikataan näitä sit varsinaisia mikrosiruja, on ne mikroprosessoreja, muistoja tai jotain muita. Tyypillisesti siis 4 senttimetristä ehkä 4 senttimetriä. Ja poikkileikkaus, tässä on näytetty skemaattinen, ja tässä on elektronimikroskooppi poikkileikkaus, miltä se on näyttänyt aikaisemmin, tämä ei enää tänä päivänä ainakaan vastaa niitä kaikkein edistykseneimpiä, niin kuin kohta tullaan näkemään, mutta meillä on täällä piikiekon pinta on tässä, siitä on siis lähdetty tekemään, siihen päälle on tehty transistorit, ja nyt kun siellä on niitä satoja miljoonia transistoreja per 4 mm, ne pitää yhdistää toiminnallisiksi kokonaisuuksiksi käyttämällä metallijohtimia, ja ne näkyy tässä nyt sitten kuparin värisinä siitä syystä, että ne on aika pitkälti edelleen kuparia. Ja tässä on sitten elektronimikroskooppi poikkileikkaus samalla tavalla tehtynä, eli piinpinta täällä. Ja tässä yläpuolella on sitten tänä päivänä voi olla jopa 20 kerrosta kuparijohtimia. Ja jos pystyttäisiin nämä kuparijohtimet avaamaan siitä yhdeksi kuparilangaksi, niin tuosta 4 senttimetriltä tulisi yli 10 kilometriä sitä lankaa. Se ei tietenkään ei ole mahdollista, mutta sen verran siinä niitä johtimia on. Mooren laki tarkoittaa siis skaalaamista pienempään mittakaavaan, ja 50 vuodessa on hypätty tuommoinen
2000 kertaa pienempään noissa transistorin mitoissa. Siinä on ollut 3 tekijää, jotka on tullut käyttöön eri tahtiin. Tänä päivänä niitä kaikkia käytetään rinnakkain, mutta aluksi tämä skaalautuminen tapahtui yksinkertaisesti vain litografian avulla. Tehtiin materiaalita näistä komponenteista pienempiä, käyttäen samoja materiaaleja prosessorisukupolvesta seuraavaan. Sitten ruvettiin lähestyä tilannetta, että nämä materiaalit rupesivat saavuttaa fundamentaalit rajansa. Siinä kohtaa on tuotu sitten uusia materiaaleja, uusia valmistusmenetelmiä. Ja viimeisimpänä on tullut hyvin vahvasti mukaan, että käytetään 3. dimensioa apuna, koska siinä tila piikiekon pinnalla yksinkertaisesti, siinä ei ole enää mistä höylätä pois. Ja nyt katso vähän näitä eri vaiheita, mitä se tarkoittaa. Eli optinen litografia, se tarkkuus, mikä sillä voidaan saada, tulee tuosta Raleighin lausekkeesta, eli critical dimension tarkoittaa käytännössä pienin mahdollinen kuvio, mikä voidaan tehdä. Siihen vaikuttaa tämä parametri, joka riippuu oikeastaan kaikista niistä muista kuin optiikasta, tässä perusoptiikasta, eli siinä on monta eri tekijää tämän koon sisällä. Sillä on oma fysikaalinen rajansa, joka on 0,25. Sitten on valotukseen käytettävä aallonpituus jaettuna sitten optisen systeemin numeerisella apertuurilla. Ja litografiahan tarkoittaa sitä, että me pistetään tuohon kuvioitavan materiaalin päälle fotoresistikerros, se on siis valoon reagoiva kemiallisesti resistentti kerros, jota sitten valotetaan maskin läpi siten, että tietyt alueet tulee valottuneeksi ja tietyt jää valottumatta. Ja riippuu nyt sitten, minkä tyyppinen resisti meillä on, että tuleeko siitä sitten tämän maskilla olevasta kuviosta negatiivinen vai positiivinen kuvio lopulta siihen pinnalle, kun tätä valotettua ja kehitettyä fotoresistiä käytetään etsauksessa maskina ja poistetaan sitten se suojaamaton alue siitä pinnalta. Ja tosiaan, että kuinka pieniä voidaan tehdä, tulee tästä yhtälöstä. Ja se helpoimmin käytettävissä ollut parametri on ollut valon aallonpituus. Eli käytännössä niin on aina vaan, kun on menty pienempiin viivan leveyksiin, komponentteihin siinä, niin on valittu käyttöön lyhyempää ja lyhyempää valoa. Käytännössä niin ehkä semmoinen puoli aallonpituutta on se, mitä voidaan näillä muita parametreja säätämällä niin saada siihen viivan leveyteen tarkkuutta. Mutta tuossa 90-luvun loppupuolella tapahtui iso muutos, eli siinä nyt sitten nämä pienimmät viivanleveydet menikin vahvasti tuon valon aallonpituuden alapuolelle. Siellä on ollut paljon mielenkiintoisia optisia trikkejä käytössä, että tämä on saatu toteutettua. Mä en niistä optiikasta puhu tässä, nyt mä puhun kohta tämmöisestä kaksoiskuvioinnista. Mutta nyt se, mihin sen jälkeen tullaan sitten siirtyyn, on tämä iso hyppäys, mikä on tapahtunut tuossa nyt sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana. Eli pitkään käytettiin 193 nanometriä, mikä saadaan vielä laasereista, mutta tänä päivänä käytetään 13,5 nanometriä, sanotaan, että se on extreme ultraviolet, ja se onkin sitten tosi jännä juttu, että mistä se valo tulee, mä näytän sen sitten hetken päästä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin tämä moninkertainen kuviointi tarkoittaa, se voidaan tehdä eri tavoilla. Tuossa vasemmalla näytetään ensimmäinen vaihtoehto, eli siinä tehdään ensin aika harvakseltaan litografian avulla fotoresistiin noita viivoja, sitten niitä käytetään apuna etsaamisessa, siirretään se kuvio tuohon siniseen kerrokseen, tummansiniseen kerrokseen. Sen jälkeen tehdään toinen litografiavaihe, eli tuotetaan siihen uudestaan näitä vihreitä viivoja nyt näiden alkuperäisten viivojen väliin jääneiden paikkojen välille. Ja näin saadaan sitten tuotettua aika tiheästi näitä viivoja siihen tiheämmin kuin mitä yhdellä kuvioinnilla olisi mahdollista saada. Mutta tässä on ongelmia siinä, että tietysti nämä 2 eri kuviointia pitää linjata hyvin tarkasti suhteessa toisiinsa. Ja sitten toisaalta tämä viivan leveys, niin edelleen se määräytyy sen litografian tarkkuuden avulla. Sen sijaan, kun puhutaan taajuuden tuplaamisesta, niin tämä on aika paljon, tämä antaa paljon enemmän mahdollisuuksia ja lisää tarkkuutta tähän kuviointiin, ja tässä kohtaa itse asiassa ALD tulee mukaan. Mutta mä selitän sen mieluummin ehkä kuitenkin tämän kalvon avulla, koska täällä on enemmän vaiheita näytettynä. Eli ensimmäisessä vaiheessa kuvioidaan fotoresisti, sitä voidaan vielä vähän trimmatakin, että saadaan sitten mahdollisimman kapeaksi.
Nämä nyt sitten edustaa sitä parasta mahdollista, mitä kulloinkin litografialla on tehtävissä. Sen jälkeen käytetään ALD:tä, joka konformaalisesti peittää tämän kuvion joka puolelta. Sitten käytetään anisotrooppista plasmaetsausta, joka poistaa kalvon vaakatasoisilta vaakapinnoilta, mutta se jää pystypinnoille. Ja sen jälkeen tuo alkuperäinen fotoresisti poistetaan, niin meillä onkin näitä viivoja nyt kaksinkertaisella tiheydellä, tai toisinpäin sanottuna niiden välinen etäisyys on puolittunut. Ja jos tämä sama asia toistetaan, niin me itse asiassa pystytään sitten nelinkertaistamaan se tiheys, millä meitä näitä viivoja on. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että tässä nyt meidän ei tarvitse murehtia siitä, että saadaanko meidän eri litografia tehty linjattua suhteessa toisiinsa, koska siinä on vaan ainoastaan yksi litografiavaihe. Ja sen jälkeen kaikki loppu tulee siitä, että pinnotetaan konformaalisesti se aiempi kuvio, poistetaan sieltä vaakapinnoilta kalvoa ja käytetään sitten syntynyttä kuvioa seuraavassa vaiheessa. Edelleen viivan leveys ei enää määräydykään sen mukaan, että mitä se litografia pystyy meille tuottamaan, vaan se määräytyy sen mukaan, että kuinka paksuiksi me tehdään nämä kalvot tässä vaiheessa. Ja tässä kohtaa voidaan tietysti hyödyntää ALD:n äärimmäisen tarkkaa paksuuden kontrollointia. Ja tämä on se, mikä selittää pitkälti sen, että vaikka on ollut käytössä 193 nanometrin valotus, niin on pystytty tekemään hyvin paljon kapeampia viivoja. Mutta se tietysti siinä on paljon työvaiheita, niin kuin tässäkin nähdään, että kun mennään tuosta alkuperäisestä resistä tänne lopputuotteeseen. Mutta se on ollut se toimiva ratkaisu tähän asti. No näin pystytään tekemään sit kuitenkin vain viivoja. Viivoilla ei vielä tehdä komponentteja, niitä viivoja pitää katkoa. Ja tässä on nyt yksi esimerkki siitä, että kun lähdetään katkoon tämmöisestä viivarakenteesta näitä viivoja, on ne sitten johtimia tai mitä ne nyt sitten onkaan, niin tarvitaan aika monta tai litografiavaihetta, eli siniset tehdään yhdellä kertaa, sitten nämä punertavat yhdellä kertaa, pinkki, vihreä, eli tarvitaan 4 eri litografiavaihetta vielä tämänkin jälkeen, että saadaan sitten katkottua viivat oikeanlaiseksi rakenteeksi. Oikeastaan tässä seuraavan taidan hypätä yli, mutta nyt tämä, että tarvitaan näin monta vaihetta, että saadaan tehtyä pieniä rakenteita, niin se on sitten ajanut tähän ihmeelliseen menetelmään, jota nyt sitten sanotaan, että siis on Extreme Ultraviolet Lithography. Ja siinä tämä 13,5 nanometrin valo tuotetaan niin, että synnytetään tinaplasma. Ja käytännössä niin, se tehdään siten, että tässä on näytetty, eli meillä on täällä tinan syöttö, eli tinaa syötetään sinne sulana, sitten tuotetaan pieniä pisaroita. Niitä pisaroita tuotetaan 50 000 sekunnissa, ja ne ammutaan tuonne kammioon nopeudella 70 metriä sekunnissa. Siellä on hyvin nopeita kameroita, jotka detektoivat näitä pisaroita, ja jokaiseen pisaraan ammutaan 2 kertaa laaserilla. Ensimmäisen laaserin, eli pre-pulse, sen tehtävä on muuttaa pisara kiekoksi, koska sitten kun siihen kiekkoon ammutaan sillä pääpulssilla, eli isolla teholla, niin siitä syntyy silloin paljon tehokkaampi plasma, kun se suotettaisiin suoraan siitä yhdestä pisarasta. Eli 50 000 pisaraa sekunnissa jokaiseen ammutaan 2 kertaa laaserilla. Ja näin saadaan vasta se valoaika. Se valo on siis 13,5 nanometriä, mistään materiaalista semmoinen ei mene läpi, ei voida käyttää linssejä toisin kuin tähän asti on käytetty, eli kaikki optiikka on reflektiivistä optiikkaa. Ja se on erittäin tarkasti suojeltava myös siltä ympäristöltä. Eli tässä on nyt vähän enemmän, että pyrkii näyttämään sitä kokonaisuutta, eli tuolla on se plasmalähde, tinaplasmalähde, missä tuotetaan se säteily. Sen takana on tämmöinen kollektoripeili, jolla se sitten kerätään ja fokusoidaan tänne pääoptiikkaan. Täällä on sitten varsinainen maski, missä on se kuvio, mikä halutaan siirtää piikiekon pinnalle fotoresistin avulla. Siinä on välissä vielä, onko siinä 4 vai 5 tämmöistä heijastavaa peiliä. Ja nyt tosiaan siis kaikki on tapahduttava heijastusten kautta, myös tämä maski, missä on se tuotettava kuvio, niin se koostuu tämmöisestä ehkä 50 kerroksen vuorottaisista molybdeenipiikerroksista, joissa sitten niiden päälle on lisätty tantaalia blokkaamaan ne alueet, mistä valo ei haluta heijastuvan eteenpäin tässä systeemissä. Eli siinä on aika paljon erilaisia ohutkalvoja jo käytössä tässä kohtaa, kun tehdään tätä litografiaa.
Tämä on myös niin kuin pienentävä litografia, eli täällä maskilla olevat kuviot, niin ne on 4 kertaa isompia kuin ne, mitkä tullaan sitten loppujen lopuksi printtaamaan siihen piikiekon pinnalle. Täällä on iso ongelma, vaikka tinaplasma on täällä, ja sitten täällä on tämä erittäin kallis maski, erittäin isolla rahalla tehtävä maski. Miten se saadaan suojattua, että täältä ei mitään partikkeleja päätyisi sinne? Tullaan itse asiassa suomalaisen Canatun tekniikkaan, eli Canatu tekee hiilinanoputkia, ja heille on melkein taivaan lahjana siunaantunut uusi markkina-alue nimenomaan tämmöisistä pellikkeleistä, millä suojataan nämä maskit sit mahdollisilta partikkeleilta, mitkä tästä optisesta systeemistä tulee. Hiilinanoputket on erittäin kevyitä, ne on erittäin hyvin läpäiseviä myös tälle 13,5 nanometrin aallonpituudelle. Ne on lyhytaikaista käyttötavaraa siinä, eli niiden vaihtoväli on, en tiedä tarkkaan, mutta ei ole kuukautta, eli siinä on semmoinen jatkuva markkina myös Canatulla. No, nämä EU-laitteet, ne näyttää suurin piirtein täältä, ja tuossa on vähän noita mittasuhteita. Sanotaan, että se on monimutkaisin laitteisto, minkä ihminen on valmistanut. No, mikropiirit on myös hyvin monimutkaisia, ei tarvitse ehkä lähteä näitä rankkaamaan, mutta yksi arvio, että siellä on 100 000 osaa. Kun mä laskin näitä eri komponentteja mukaan lukien laservahvistimen, niin mä päädyin kyllä aika helposti. No, kyllä se varmaan 100 000 pitää paikkansa jo. Se painaa 200 tonnia, niitä valmistaa vain yksi yritys maailmassa, se on ASML. Se L on siellä tärkeä erotus tähän verrattuna toiseen ASM:ään, hollantilainen yritys. Ja kun ne lähettää tuommoisen laitteen maailmalle, se on 3 jumbojettia, mitä siihen tarvitaan kuljettamiseen. Asennus kestää 6 kuukautta, 250 insinööriä. Ja ensimmäisen sukupolven laitteet oli ehkä 130 miljoonaa, tällä hetkellä 300, lähemmäs 400 miljoonaa maksaa yksi tämmöinen laite. Ja tuolla noita optiikan puolta, eli siellä on tämä missä tehdään tämä valotus, eli laserpuolella 1,5 tonnia, 15 000 osaa, ja sitten siellä toisella puolella about saman verran. On aika huikeita laitteita, joita ei ole varaa kuin 4 yrityksellä maailmassa ostaa. Netistä löytyy aika hienoja videoita, missä sitten kerrotaan niistä enemmän tai vähemmän. Aika hyvä on tyylikkäästi tehty tämä ASML:n oma video siitä, mutta tietysti jos yksi tuote maksaa 380 miljoonaa, niin ehkä silloin on varaa pistää vähän esittelyvideon tekemiseenkin sitä rahaa, vaikka ei niitä nyt sieltä netin kautta tietenkään myydä, mutta muista syistä. No, näillä voidaan siis saavuttaa nyt sitten tällä uuden sukupolven niin 8 nanometrin resoluutio siinä kuvioinnissa. Mutta se ei kuitenkaan poista sitä seikkaa, että sitten kun me tehdään näitä mikropiirejä, meillä on tosiaan niitä esimerkiksi metallikerroksia voi olla 20 päällekkäin, ja ne pitää olla tarkkaan linjattuna suhteessa toisiinsa. Eli siellä hyvin tärkeää on pystyä nanometrin tarkkuudella linjaamaan. Ja tässä on ensimmäinen kerros, sitten puhutaan näistä vioista, mitkä yhdistää ensimmäisen ja toisen kerroksen. Nämä todella laskeutuu sille johtimelle ja vain sille johtimelle, mille niiden pitääkin laskeutua. Ja tietysti nyt sitten nämä siniset boksit näyttää, mikä on se tavoite, ja vaaleansininen näyttää se, että kuinka paljon siinä on varaa virheelle. Ja kun mennään yhdestä sukupolvesta, niin tässä on menty 2 sukupolvea eteenpäin, nähdään, että ne virherajat pienenee erittäin voimakkaasti siinä sama, tietysti kun viivan leveydet ja kuviot pienenee. Ja tässä on esimerkiksi näytetty se, että koboltin pitäisi laskeutua kuparin päälle, aika hyvin se tuossa laskeutuukin, mutta ei kuitenkaan ihan täysin. Ja tämä on vielä hyväksyttävä ja tämän verran vinoon menevä. Mutta siellä on monta tekijää, mitkä vaikuttaa. Nyt sitten tässä meillä on yläpuolelta kuva, että nähdään, että ne viivat, mitkä ajatellaan, että pitäisi olla suorareunaisia, ei ne tässä mittakaavassa enää ole, koska me ollaan lähestulkoon atomimittakaavassa jo. Eli siellä on niin kuin tämä viivan reunan karkeus on myös yksi tekijä. No, nyt tähän yksi ratkaisu on sitten kehittää tämmöistä paikkaselektiivisiä ohutkalvojen valmistusmenetelmiä. Se voi olla atomikerroskasvatus tai se voi olla kemiallinen kaasufaasikasvatus. Mutta idea on siinä se, että jos normaalitilanteessa meillä tulee tämmöinen virhe, eli tämä laskeutuminen tänne metallijohtimen päälle ei osukaan suoraan, niin se tulee jo varsin lähelle sitä viereistä johdinta. Ja se saattaa johtaa oikosulkuun. Mutta nyt tässä tapauksessa on kasvatettu sitten tätä eristekalvoa, mikä on siis tämä sininen kalvo tässä vähän paksummaksi ennen kuin on tehty samanlainen virhe. Mutta nyt, koska siinä on sitä eristettä tuonut siihen korkeusero, niin se tarkoittaa, että se etäisyys tästä
johtimesta tähän viereiseen johtimeen, niin se onkin pidentynyt kiitos sen lisätyn eristekerroksen. Ilman sitä, niin sehän olisi tuosta niin kuin se 1/3, ja se voisi johtaa siihen, että tämä olisi oikosulus. Ja toinen on sitten, tässä on meidän oma esimerkki, mitä me on kehitetty, eli tässä on nyt sitten, tehdään metallia metallin päälle selektiivisesti, eli siellä on eristekalvo, ympäröi metallia, ja kun tähän käytetään oikeanlaista ALD-prosessia, niin se metalli kasvaa vain ja ainoastaan tässä tapauksessa platinan päälle, ei ollenkaan näiden eristeiden päälle. Ja nämä puhutaan, että nämä on silloin itse self-aligned, itse ohjautuvia kerroksia. Eli tällä tasolla on kuviointi, tällä tasolla on kuviointiin liittyvät ongelmat tämän päivän mikroelektroniikassa. Mutta sitten kuvioinnin jälkeen se seuraava askel eteenpäin oli nämä uudet materiaalit, ja niin kuin sanoin, niin aika pitkään pystyttiin menemään kutakuinkin niillä alkuperäisillä materiaaleilla, eli alumiini oli johtimena, piidioksidi eristeenä, pi oli se puolijohde, mutta kun tultiin tuonne vuosituhannen loppuun, niin siinä kohtaa tuli selväksi, että ne on saavuttamassa fysikaaliset rajansa. Esimerkiksi piidioksidi, joka on transistorissa porttioksidina, niin se oli tuossa kohtaa kutistumassa alle nanometriä. Kun mennään näin ohuisiin kerroksiin, niin tunnelointi-ilmiöt tulee vastaan, eli vaikka ne olisi hyvälaatuisia kalvoja, niin sieltä vaan elektronit tunneloituu niiden läpi ja vuotovirrat kasvaa niin paljon, että niitä ei vaan voida enää käyttää. Ja monesta muusta kohtaa tuolla mikropiireissä tapahtui samanlaisia ilmiöitä, että tultiin niille rajoille, mihin silloisilla materiaalilla voitiin mennä, ja sen seurauksena niin vuosituhanteen vaihteessa ja sen jälkeen niin on tuotu paljon uusia materiaaleja mikropiireihin, ja on tarvittu myös uusia valmistusmenetelmiä, ja meidän onneksi ALD on noussut siellä erittäin isoon rooliin. Ja varsinaisesti se läpimurto ALD:llä tuonne otsikoihin tapahtui vuonna 2007, kun Intel ratkaisi tämän piidioksidiongelmansa sillä, että siihen otettiin käyttöön, puhutaan isomman permittiivisyyden oksidi, se on käytännössä hafniumoksidi, pohjainen materiaali, ja koska silloin permittiivisyys on isompi, niin sama kapasitanssitiheys voidaan saavuttaa tekemällä se kalvo paksummaksi, jolloin tunnelointi-ilmiö ei enää olekaan siinä ongelmana. Samaan aikaan vaihdettiin sinne porttielektrodina, eli tässä oleva monikiteinen pi vaihdettiin metalliksi. Kuulostaa helpolta, että vaihdetaan maali sinisestä punaiseen. Käytännössä se tarkoitti koko globaalin tiedeyhteisön niin kuin yhteistyötä 10 vuoden ajan. Se on erittäin herkkä kohta siinä mielessä, että tämän sähköisiltä ominaisuuksiltaan tuon rajapinnan pitää olla lähes täydellinen. Ja tämän muutoksen Intel aika hienosti uutisoi. Gordon Moore muun muassa sanoi, että tämä on suurin muutos, mikä puolijohdetekniikassa tapahtui sitten 60-luvun jälkeen. Ja tässä siis ALD on hyvin keskeisessä roolissa. Mutta sen jälkeen tapahtui aika paljon muutakin. Eli jo 3 vuotta myöhemmin niin se transistori, mikä oli siihen asti tehty koko ajan piikiekon pintaan, eli meillä oli tässä transistorikanava ja sen yläpuolella ainoastaan tuo porttielektrodi, jonka jännitteellä sit manipuloidaan varauksen kuljettajia kanavassa ja sitä kautta transistori päällä ja pois, niin 2011 se nousikin pystyyn. Puhutaan FinFETeistä. FINhän on evä, se on siinä pystyssä niin kuin hain evä. Ja motivaatio tälle on se, että nyt kun se kanava on pystyssä, niin se voidaankin ympäröidä 3 eri puolelta tällä porttielektrodilla, ja sitä kautta voidaan paljon tehokkaammin manipuloida varauksen kuljettajia siinä kanava-alueessa. Se totta kai se on aika paljon monimutkaisempi tehdä, mutta arvio oli, että se lisäsi vain 2-3% tähän kokonaiskustannukseen, että siirryttiin tekemään tämmöisiä evämäisiä transistoreita. Ja tuossa on niitä mittakaavoja, että se on 34 nanometriä korkea, 8 nanometriä tuosta kohtaa leveydeltään. Ja tärkeää muistuttaa myös, että siinä ei ole ympärillä pelkästään porttielektrodi, vaan siinä on myös se porttieriste oltava. Eli tarvitaan erittäin konformaalista menetelmää, millä valmistaa ne, ja tämä tietysti suosii hyvin vahvasti ALD. Ja tarina ei lopu siihen. Mä luulen, että nyt jos ostetaan uusimmat prosessorit läppäreihin esimerkiksi, niin ollaankin tämmöisessä, puhutaan gate all around. Eli nyt ei ole enää evistä kyse, vaan siinä on noin kanavia per transistori on useampi tuommoinen ohut kaistalle päällekkäin, jotka on sitten joka puolelta ympäröity ensin porttieristeellä ja sitten sillä porttielektrodilla.
Eli tämä on niin kuin se, mikä tänä päivänä tässä on nyt tämmöisiä ikään kuin liuskoja. Yksi mahdollisuus olisi tehdä niistä myös tämmöisiä nanolankoja, mutta vaikuttaa siltä, että tämä on nyt se, millä teollisuus on menossa eteenpäin. Ja seuraava vaihe on jo tulossa, näitä sitten ruvetaan pistämään myös päällekkäin. Ei mennä siihen sen tarkemmin, mutta mä haluan näyttää nämä poikkileikkaukset, koska jos katsotaan, että millaisista dimensioista täällä on kyse, eli tässä on 6,5 nanometriä, 27 nanometriä, ja ruvetaan katsoa, että paljonko siellä on materiaaleja, paljonko siellä on materiaalien välisiä rajapintoja, niin luvut on erittäin suuria. Nämä on erittäin kolmidimensionaalisia rakenteita. Niiden valmistaminen tarkoittaa, että ensin tehdään joku perusrakenne, josta poistetaan materiaalia, ja sen jälkeen täytyy ympäröidä esimerkiksi tässä tapauksessa joka puolelta nämä kanavat sillä eristeellä ja porttielektrodilla. Se on prosessi, mitä on erittäin vaikea tehdä jollain muulla menetelmällä kuin ALD. Ja yksi tapa katsoa tätä on, tähän edellisessä kuvassa oli nanometrejä. Tässä on sitten näytetty, että miten transistorit tulee pieneneen, kun mittayksikkönä käytetäänkin atomeja. Me ollaan tällä hetkellä jossain ehkä tässä kohtaa, mutta me ollaan hyvin lähellä sitä tilannetta, että tämä transistorin kanavan pituus, se on alle 100 atomia. Ja se tarkoittaa sitten aika paljon sitten haastetta siihen, että miten me pystytään kontrolloimaan sitä prosessia. Sitten muistetaan myös se, että piihän transistoreissa se on seostettu, eli se pitäisi olla joko P- tai N-tyypin dopantti ja pieni määrä, mutta kun meidän atomien lukumäärät on jo näin pieniä, niin se pieni määrä, niin tullaan näihin stokastisiin ilmiöihin ja siihen, että miten niitä pystytään hallitsemaan, ja se on ihan oma päävaivansa sekin. Mutta jos nämä näyttää kolmedimensionaalisilta, niin mennään katsomaan sitten, että mitä löytyy meidän muistitikuista, joita tänä päivänä kaupasta ostetaan. Tässä on nyt, mulla itsellä ei ole teratavun muistitikkua, mutta ne ei ihan hirveän kalliita enää ole. Eli nehän on korvannut hyvin paljon kovalevyt. Ja se tekniikka, mikä siellä on käytössä, niin en halua siitä, en ehdi siihen menee sen syvällisemmin, mutta kyseessä on, puhutaan tämmöisestä NAND-muisteista, eli se on not AND-operaattorista saa tuleva nimi. Siinä on käytännössä monta transistoria ihan suoraan kytkettynä kiinni toisinsa sarjassa. Silloin kun perinteisesti ne on ollut 2D-muotoisia, eli ne kaikki transistorit on tehty siihen piikiekon pinnalle, mutta tässä kohtaa on varmasti jo selvää, että enää ei pystytä pienentämään niitä siihen piikiekon pinnalle. Silloin on tehty tämmöinen harjoitus, mikä näyttää, että se on tehtävissä paperilla tai tuossa taululla, mutta miten se voidaan viedä käytäntöön, mutta mikä on viety käytäntöön. Eli käytännössä tuo transistorisarja, jokainen sininen täppylä tuossa on se kanava-alue siinä, se transistorisarja tai sitä riviä venytetään keskeltä, ja sitten toinen puoli käännetään sen toisen puolen päälle, ja sen jälkeen käännetään se 90 astetta pystyyn. Tullaan tähän tilanteeseen, jolloin tietysti nyt sitten piikiekon pinnalla tämä vie paljon vähemmän tilaa kuin tämmöinen siinä makaava transistoririvi. Ja sen jälkeen vaan monistetaan näitä pystyyn. Ja lopuksi tehdään sitten tuonne ympärille kontaktit, että pystytään joka transistori kontaktoimaan. Näyttää, että jo miten tämä olisi tehtävissä käytännössä, mutta sitä on tehty käytännössä jonkun aikaa. Tässä on ensimmäisiä versioita, siinä on 55 transistoria rakennettu päällekkäin. Ja se käytännössä niin ne transistorikanavat on tuossa reiässä, ja kun tämmöinen tehdään 300 mm kiekolle, niin yhdelle kiekolle pitää etsata 10⁻12 reikää oikeisiin paikkoihin. Ja sen jälkeen, kun ne on etsattu siihen, sitten ruvetaan vielä vaihtamaan niitä materiaaleja, mitä siellä on käytössä. Eli tässä on myös poikkileikkaus sieltä alhaalta, tässä on sitten poikkileikkaus jostain tuosta keskeltä, eli se etsattu reikä, niin se on täytetty niin, että sinne on kasvatettu erilaisen tehtävän omaavia kerroksia. Lopuksi on lisätty monikiteistä piitä, joka toimii kanavana, ja ihan viimeiseksi on sitten oksidilla, vaan pi-oksidilla täytetty se reikä. Ja se valmistusprosessi on jotenkin, tässä on niin kuin 6 vaiheessa näytetty, miten se menee. Todellisuudessa niitä tietysti paljon enemmän, mutta se alkaa siitä, että tehdään ensin tuommoinen kerrospakka tuohon piikiekon pinnalle. Nyt jos tuossa äskeisessä oli 55 kerrosta, niin se tarkoittaa, että tässä pitää olla jo 110 kerrosta. Sen jälkeen siihen etsataan niitä reikiä, mihin tehdään kanavat.
Sen jälkeen sinne reunoille etsataan porraskuvio, josta voidaan sitten kontaktoida eri kerroksissa olevia transistoreita. Sitten niitä erotetaan toisistaan etsaamalla tämmöisiä rakoja. Ja sitten tulee aika jännä vaihe, eli tässä kohtaa vaihdetaankin, ainakin osassa näistä prosesseista, niin alkuperäinen nitridimateriaali täysin muiksi materiaaleiksi. Eli pitää pystyä etsaamaan vaakatasossa pois vihreätä materiaalia, ja sen jälkeen sinne lisätään näitä eri materiaaleja. Ja taas ollaan semmoisessa prosessissa, että tämä on erittäin vaikea tehdä ilman ALD:n käyttämistä. Eli tuolta voi näyttää siellä, kun lähestytään sitä kanavaa, että siellä on monia kerroksia hyvin konformaalisesti tehty. Ja tämä on vuodelta 2022 kiinalainen YMTC 232 kerrosta. Käsittääkseni tällä hetkellä 321 on se, mitä Micron USAssa on tehnyt, mikä on se ennätys, mutta tässä ollaan menossa kohti 1000 transistoria rakennettuna päällekkäin. Ne tullaan tekemään siinä ilmeisesti 4 eri vaiheessa, mutta joka tapauksessa. Tässä on esimerkki, että kuinka käytetään 3. dimensioa hyväksi. No kaiken tämän seurauksena niin ALD on noussut ratkaisevan tärkeäksi menetelmäksi tuolla puolijohdon mikroelektroniikan valmistuksessa. 2003 siellä oli ehkä 3-4 kerrosta, mitkä tehtiin ALD:llä. Tässä kohtaa tuli sitten se Intelin iso muutos, eli hafniumoksidi tuotiin sinne, oltiin 10 kerroksessa. Tänä päivänä arvioin, että siellä on 80 kerrosta, riippuu tietysti aika paljon siitä, että millaista laitetta ollaan tekemässä, että kuinka paljon niitä ALD-kerroksia siellä on. Mutta se on täysin selvää, että ilman ALD:tä näin tehokkaita mikroprosessoreja ja muistoja ei pystyttäisi enää valmistamaan. Ja se paikat, missä näitä valmistetaan, niin näyttää tältä. Tämä on ilmeisesti maailman suurin tämmöinen kampus, missä on puolijohdot tehtaita. Tämä on Etelä-Koreassa. Nämä on näitä tehtaita. Mä luulen, että yhden tämmöisen rakennuksen sisältä löytyy itse asiassa useampikin tehdas. En tiedä, kun en ole päässyt kuin neukkariin tuolla. Eli tämä on tunnin ajomatkan päässä Soulista. Ja vaikka Souli on se tietysti Etelä-Korean se iso keskus, niin liikenneyhteydet tälle kampukselle on paremmat kuin Souliin, koska tuolla tarvitaan tuhansia ja tuhansia työntekijöitä, joita tuodaan sinne päivittäin, vaikka siellä ympärillä on myös hyvin paljon asutusta. Auto toimii mittakaavana, jos ne tuosta pystyy erottamaan. Sanoisin, että Helsingissä tätä samaa kokoa on ehkä nuo telakan isoimmat rakennukset. Eli meillä on shipyard ja näillä on chipyard, ja niitä on siellä siis paljon. Ja näitä tehdään koko ajan lisää, koska me tarvitaan näitä siruja lisää. Jonkunnäköinen arvio on tuossa, mistä voi nyt päätellä, että semmoinen 10-15 ehkä vuodessa tehdään näitä uusia tämmöisiä tehtaita. Hintalappu on 10 tai 20 miljardia dollaria. Siellä siis se kallein laite, yksittäinen laite on se EUV-litografia, mutta siellä on paljon muutakin kallista. No missä nämä tehtaat käytännössä on, niin jos katsotaan tätä pienintä, eli viivan leveyttä uusimmat, niin siellä on enää 3 maata jäljellä. Siellä on USA aika pienenä, mutta Taiwani dominoi, ja sitten siellä on Korea. Edellisessä sukupolvessa punainen eli Kiina, sen osuus on suuri, ja se on kaikkein nopeimmin kasvava alue, missä näitä mikrosiruja tehdään. Niillä ei ole näitä pienimpiä viivanleveyksiä, koska vientikieltosäännöt estää EUV-laitteiden viemisen Kiinaan. Ja nyt mielenkiinnolla odotan sitä, että koska kiinalaiset tekee sen itse, ja siinä päivänä kun ne tekee sen itse, niin maailma heilahtaa taas kerran uuteen järjestykseen. Tämä on tällä hetkellä se syy, miksi Kiina on perässä. Ja geopolitiikka, jos kiinnostaa, niin erittäin hyvä lukusuositus on tämä Chip War-kirja, joka on muutaman vuoden vanha, mutta se on, joka tapauksessa kertoo aika hyvin taustottaa tätä geopolitiikkaa. Tästä on myös kiinalainen vastinekirja kuulemma tehtynä. Äsken vilahtanut Wei-Min Lee on mulle sen kertonut, mutta sitä ei ole tiettävästi vielä käännetty sitten englannin kielelle, että se kiinalainen näkökulma siitä vielä puuttuu. Eli siis nämä sirut valmistetaan kaukana Suomesta. Miksi me silti ollaan aktiivisia tällä alalla on se, että ne laitteet, millä näitä siruja tehdään, ALD-laitteet, ALE-laitteet, niin niitä tehdään ympäri maailmaa, niitä tehdään Euroopassa, niitä tehdään Suomessa. Meillä on 3 ALD-yritystä, jotka valmistaa laitteita tuonne puolijohdeteollisuuteen. Teknologiateollisuus teki viime vuonna oman strategiansa puolijohdeteollisuuden suuntaan.
Siellä tunnistettiin 6 tämmöistä vahvuusaluetta ja samalla myös sitten tulevaisuuden mahdollisuutta. Ja niissä ALD on hyvin vahvasti esillä. Eli me pystytään kontribuoimaan, me ei tulla näkemään näitä sirutehtaita, ainakaan näitä kaikkein isoimpia ja kalleimpia Suomessa. Meillä ei ole edes työntekijöitä niihin, mutta me pystytään niistä hyötymään taloudellisesti siis tämän laite- ja prosessiosaamisen kautta. No nyt se, että mitä me tehdään sitten tuolla Kumpulassa, Helsingin yliopistossa, Helsingin ALD-ryhmässä, niin me ollaan kemistejä, me keskitytään tähän näiden menetelmien kemiaan nimenomaan, eli me ollaan siellä ekosysteemin ihan alkuvaiheessa, me tehdään sitä perustavaa työtä, minkä päällä tämä kaikki tulee sitten rakentua. Kehitetään uusia lähtöaineita ja prosesseja, siinä on suurin osa meidän väestä. Sitten me kehitetään tätä paikkaselektiivisyyttä, kasvatusta ja etsausta ja tutkitaan reaktiomekanismeja. Lähtökohta tälle on se, että tämä ALDE-menetelmä, sen menestys perustuu kemiaan. Se joko menestyy tai sitten epäonnistuu kemian kautta. Periaate on yksinkertaisuudessaan äärimmäisen kaunis, mutta joka kerta kun sitä halutaan hyödyntää jollekin uudelle kiinnostuksen kohteena olevalle materiaalille, pitää löytää oikeanlaiset lähtöaineet, mitkä noudattaa ALD-periaatteita. Erityisesti me tarvitaan haihtuvia yhdisteitä, jotka reagoi hyvin tehokkaasti, mutta eivät hajoa itsekseen, koska se hajottaa sitten itsekontrolloivan kasvun mekanismin. Me aloitetaan lähtöainekemiasta, puhutaan prekursoreista. Jos niitä ei ole kaupallisesti saatavilla, me syntetisoimme niitä itse. Saadaan niitä paljon myös erilaisilta yhteistyökumppaneilta. Nämä lähtöaineet analysoidaan niin huolellisesti, niin kuin aina uudet synteesituotteet analysoidaan. Sen jälkeen ne viedään meidän ALD-laboratorioon. Meillä on 15 ALD-reaktoria, millä voidaan tehdä prosessikehitystä, jossa sitten tutkitaan, että miten ne toimii, millaisia materiaaleja ne tuottaa. Tarkoittaa myös sitä, että siellä tehdään hyvin paljon tätä materiaalianalyysiä. Tosiaan 1991 me aloitettiin ja tämmöinen joukko materiaaleja, ohutkalvomateriaaleja on saatu tähän asti kasvatettua. Voisi tietysti ajatella, että 34 vuodessa enemmänkin niitä voisi tehdä. Tässä on paikallaan nostaa esiin se seikka, että esimerkiksi zirconiumoksidia, niin sille me on tutkittu yli 20 erilaista prosessia. Vertaillaksemme sitä ja haettaessa sitä, että mikä on optimaalinen mihinkin olosuhteisiin. Kulta on ollut yksi iso semmoinen oikeastaan pakkomielle meille. Siinä varmaan 12 kertaa ensin epäonnistuttiin, mutta nyt meillä on 2 toimivaa kultaprosessia käytössä. Voisin oikeastaan tässä kohtaa, minulla oli esimerkki tuosta yhdestä lähtöainetyypistä, mä saatan ehkä vähän tässä hypätä eteenpäin, mutta tämän kuvan mä haluan näyttää, että sitten kun me löydetään uusi lähtöaine, tässä se on aika yksinkertainen kobolttikloridin yhdiste, niin sitä voidaankin yhtäkkiä käyttää hyvin monenlaisten materiaalien tekemiseen, eli yhdestä lähtöaineesta me muutaman vuoden aikana me kehitettiin 10 erilaista prosessia 9 erilaiselle materiaalille. Eli tässä kun päästään alkuun, niin se tavallaan niin kuin monistuu hyvinkin tehokkaasti sitten erilaisiin suuntiin ja erilaisiin materiaaleihin. Tässä on esimerkki tästä meidän kullasta, eli alkemiaakin on siinä mielessä harjoitettu, että nyt pystytään tekemään kauniita kultakalvoja. Mutta tästä paikkaselektiivisestä ALD:stä, siinä motivaatio tuli jo selväksi, eli pyritään minimoimaan näitä litografiavaiheiden käyttöä, koska ne on kalliita. Siellä on taustalla nyt se yli 300 miljoonainen maksava laite, ja silti niissä on mahdollisuus tehdä virheitä linjauksen suhteen, ja niinpä me on nyt sitten kehitetty tätä paikkaselektiivistä kasvatusta. Siinä on 3 eri lähestymistapaa. Voidaan passivoida ei-kasvatuspinnat käyttämällä itsejärjestyviä monokerroksia tai polymeerejä. Voidaan aktivoida sitten ne pinnat, mihin halutaan kalvon kasvavan, tai onnekkaassa tapauksessa löydetään sellaisia prosesseja, jotka on luontaisesti paikkaselektiivisiä, eli ne kasvaakin vain yhdelle pinnalle, mutta ei toiselle. Tätä voidaan pyrkiä monistamaan käyttämään tämmöisiä pieniä molekyylejä, inhibiittoreita. Ja yksi esimerkki tämmöisestä luontaisesta paikkaselektiivisestä ALD-prosessista on tässä, missä tehtiin jalometalleja, jotka nyt sitten täällä esimerkkirakenteissa, niin ne on kasvanut vain, täällä on iridium, ruteeni ja rhodium, ne on kasvanut ainoastaan tämän dioksidi- tai dioksokarpidin päälle, joka on aktivoitu UV-valotuksella, mutta ne ei kasva kuparin päälle.
Eli tähän löytyy tämmöinen luontainen selektiivisyys. No nyt sitten kun mietitään näitä passivaattoreita, niin aika paljon käytetään maailmallakin näitä itsejärjestyviä monokerroksia, mitkä tyypillisesti ne on tämmöisiä aika pitkiä hiilivetyketjumolekyylejä, joissa on joku reaktiivinen kohta toisessa päässä. Ja tämä reaktiivinen kohta on selektiivinen siten, että esimerkiksi tioli adsorboituu metallien päälle, mutta ei muualle. Pikloridi reagoi oksidin päällä olevien hydroksyylien kanssa, ja kaksoissidos sitten taas suoraan piihin sitoutuneiden vetyatomien kanssa. Ja nyt voidaan valita, että millaista passivoijaa käytetään, että passivoidaanko tässä tapauksessa pi-oksidi, jolloin sitten sen jälkeen hafniumoksidi kasvaa tuohon paljalle piille, tai toisinpäin, eli se paljas pi passivoidaan käyttämään tämmöisiä molekyylejä, jolloin sitten seuraavassa vaiheessa platina on kasvanut siihen oksidin päälle. Tämä toimii näillä pienillä molekyyleillä hyvin, mutta polymeerien kanssa tämä on paljon vaikeampi toteuttaa. Ja tätä mä mietin. Kerrankin mulla oli aikaa miettiä, koska mä olin tien päällä. Mä olin tulossa Mikkelistä Helsinkiin. Mä olin Mikkelissä sen takia, että mä olin siellä Tatjana Ivanovan vastaväittäjänä. Hänen väitöskirjassaan oli tutkittu ALD:n käyttöä katalyyttien valmistuksessa. Ja yksi katalyyttityyppi siellä on dieselmoottorien katalyytit, mitä hän oli tutkinut. Ja niissähän ongelmana on nokipartikkelit. Ja käytännössä katalyytti toimii siten, että nokipartikkelit adsorboituu siihen katalyytin pinnalle. Happimolekyylit pystyy helposti saavuttamaan katalyytin, koska tämä ei ole tiivis kerros, vaan siellä on paljon tyhjiä rakoja välissä. Happimolekyylit aktivoituu siellä, tuottaa reaktiivista happea, joka sitten reagoi sen nokipartikkelin kanssa ja polttaa sen käytännössä pois. No tuossa kotiin ajallessa mietin, että olisi ihan kiva, jos voitaisiin tehdä sama polymeerikalvoille, mutta sitten mietin, että polymeerikalvot ne on jatkuvia. Mutta siinä kohtaa tuli sitten sellainen tietynlainen heurakat niin, että samaan aikaan meiltähän pyydetään erilaisia diffuusion estokerroksia esimerkiksi orgaaniseen elektroniikkaan, koska happi läpäisee niin helposti polymeerit. Eli polymeerien läpäisevyys tai hapen permeaatio polymeerien läpi on iso ongelma orgaanisessa elektroniikassa, missä siellä siis polymeerisubstraatti ja sen alla herkkiä komponentteja. No, sitten mä pääsin tuonne Kumpulaan asti ja sanoin Chao Changille, että teepä tämmöinen koe, että pistä polyimidia, jota hän oli kasvattamassa siinä piidioksidipinnalle ja platinapinnalle ja lähde kuumentamaan sitä. Ja 2 viikon päästä meillä oli tämän näköiset tulokset, että 300 asteessa ilmassa kuumennettuna, niin platinan päältä polyimidi palaa pois, mutta piidioksidin päällä se ehkä vähän vaan tiivistyy, mutta se säilyy siinä. Ja myöhemmin me on näytetty, että me voidaan tehdä sama myös vetykaasulla, silloin se reaktio hydrogenelyysi, eli vety aktivoituu ja reagoi sen polymeerin kanssa. Ja voidaan jossain tapauksessa toimia jopa ilman mitään etsauskaasua, ihan katalyyttisen krakkauksen avulla. No näin saadaan kuvioitua siis polymeeri. Ja sen jälkeen, kun se polymeeri on kuvioitu, niin sitä voidaan jatkaa paikkaselektiivisellä ALD:llä niin, että tässä tapauksessa iridium on kasvanut vaan tuohon platinan päälle, mutta ei polyimidin päälle. Ja lopputuote näyttää aika hyvältä, tässä on aika terävä rajapinta, vaikka se on tehty meidän hyvin primitiivisillä kuviointimenetelmillä Kumpulassa. Saatiin Ruotsista sitten parempia testirakenteita. Tässä on näytetty se, että meillä on platinadotteja, noin 200 nanometriä halkaisijaltaan, polyimidikalvo kasvatettu päälle, sen jälkeen on otettu poikkileikkaus, läpäisyelektronimikroskooppikuva, sen jälkeen tehty tämä paikkaselektiivinen etsaus siinä hapessa, eli poltettu se polyimidi tuosta platinan päältä pois, ja sen jälkeen tehty tämä paikkaselektiivinen iridium-kasvatus, mikä menee tasan tarkkaan itseohjautuvasti sinne maaliin, ja missä se tarvitaan. No, oikeastaan tuon voi hypätä yli. Ja viimeiseksi vähän tästä reaktiomekanismitutkimuksesta. ALDE-reaktorit on aika paljon semmoisia black boxeja, eli me käytetään tiettyjä parametreja ja sitten toivotaan parasta, että se kemia toimii niin kuin meidän hypoteesi antaa ymmärtää, ja jälkikäteen koitetaan sitten päätellä, että oltiinko hypoteesin kanssa oikeassa vaiko ei. Mutta totta kai, kun halutaan ymmärtää asioiden toimimista paremmin, niin pitää pystyä sitten katsomaan, mitä siellä reaktorissa tapahtuu. Tätä varten meillä on ollut 25 vuotta käytössä tämmöinen laitteisto, jossa meillä on kvarttikiden mikrovaaka, millä nähdään massan muutoksia ALD-syklin eri vaiheissa, ja niistä voidaan päätellä sitten reaktiomekanismeja. Samaan aikaan massaspektrometrillä
tutkitaan, että mitä spesieksia kaasufaasissa on kunkin syklin aika. Uusin lisäys tässä on tämmöinen monsteriksi kutsuttu klusterilaitteisto, missä meillä on ALD-reaktori yhdistettynä vakuumin kautta pinta-analyyttisiin analyysimenetelmiin, joita on siellä itse asiassa useampia. Käytännössä niin näillä päästään sitten näkemään, että mitä siihen pinnalle kussakin vaiheessa on syntynyt. Ja näistä kaikkein uusin menetelmä Suomessa ja Skandinaviassa on tämä LACE, eli Low Energy Ion Scattering-menetelmä, joka on absoluuttisen pintaherkkä menetelmä sitä kautta, että kun käytetään pienen energian ioneja, niin ainoastaan ne ionit, mitkä siroaa aivan uloimmista atomeista, uloimmasta atomikerroksesta, niin ne pystyy siroamaan niin, että ne koko ajan säilyy ioneina. Ja niistä syntyy terävät piikit, ja näiden piikkien paikasta energia-akselilla voidaan sitten päätellä, että mistä atomista se sironta on tapahtunut. Toisaalta ne ionit menee myös vähän syvemmälle, mutta matkalla tuonne syvemmälle ne neutraloituu, tapahtuu takaisin siroaminen, ne saavuttaa pinnan, mutta me voidaan detektoida ne vain ja ainoastaan, jos ne ionisoituu tuossa ulostullessa. Ja sen takia niin tämä todennäköisyys tämä jää alle 1, niin näistä syvemmällä olevista atomeista syntyy tämmöinen häntä tähän meidän LACE-spektriin. Tämä on siis zirconiumoksidista ne atomit, mitkä on ihan tuossa pinnalla, ja nämä on sitten ne, mitkä on vähän syvemmällä siellä kalvossa. Ja tämä antaa nyt aivan uuden työkalun sitten siihen, että miten me voidaan näitä mekanismeja tutkia. Tämä klusteri toimii käytännössä niin, että me ALD-reaktorissa, meillä on näyte siellä, tuommoisella aika pieni 4 sentin kokoinen vähän yli näyte, pysäytetään prosessi halutussa kohtaa, siirretään manuaalisesti tuolta ulkopuolelta, mutta niin, että näyte on koko ajan vakuumissa. Noin 8 minuuttia, niin meidän substraatti on valmiina sitten tämmöiseen pinta-analyyttiseen mittaukseen, jonka avulla voidaan katsoa, että mitä siihen pinnalle missäkin vaiheessa on syntynyt. Ja tämä on nyt nimenomaan tuolla Kumpulassa meidän omassa käytössä. Me on myös tehty yhteistyötä MAX-4 synkrotronin kanssa ja siellä paikallisten tutkijoiden lundilaisten kanssa ja rakennettu ALD-kenno, jolla voidaan tehdä reaaliaikaista röntgenfotoelektronispektroskopiaa ja katsoa, että mitä siinä pinnalla käytännössä tapahtuu missäkin vaiheessa sykliä. Tämä on aika yksinkertaisen ja söpön näköinen tämä ALD-kenno, mitä siinä käytetään, mutta kun se viedään sinne reaktorin sisään, niin siellä onkin aikamoinen ruostumaton teräskammio viidakko edessä, mikä käytännössä johtaa siihen, että se kyllä toimii, mutta koska siellä on aika pitkät matkat lähteiltä sinne varsinaisille substraateille ja sieltä taas pumppuun, niin nämä skaala, mikä tässä kennossa on käytössä, niin se on aika paljon pidempi ja se ei ole ihan niin relevantti näiden oikeiden ALD-reaktoreiden kanssa kuin mikä tuossa meidän esimerkiksi omassa klusterissa on, missä käytetään ihan aitoa teollistyyppistä ALD-reaktoria. No joo, yhteenvetona niin toivon, että olen pystynyt perustelemaan teille, että miksi ALD ja ALE, niin miksi niistä on tullut erittäin kriittisiä menetelmiä tämän päivän mikroelektroniikan valmistukseen. Ja niiden ALD ja ALE, ne perustuu molemmat kemiaan, mitä me tuolla Kumpulassakin kehitetään. Tosiaan vuodesta 1991 asti on työskennelty sen kanssa. Meillä on aika laaja tämmöinen osaaminen syntynyt siinä. Meillä on myös aika hyvä infrastruktuuri. Ja niin kuin puheenjohtaja alussa sanoi, niin meillä on tämä ALD Center Finland, mikä on tämmöinen avoin infrastruktuuri myös muille käyttäjille, myös ALDn ulkopuolella. Eli siellä on varsinkin karakterisointimenetelmissä on paljon mikroskopiaa ja röntgendifraktioa, mitä sitten voidaan käyttää arkeologiasta, sementtiteollisuuteen ja kaikkea siltä väliltä. Tosiaan niin tämä on se, mitä me ylläpidetään tuolla fyysikoiden kanssa. Ja isot kiitokset tästä kaikesta menee meidän puolelta erityisesti ASM:lle, siis tämä on nyt ilman sitä L, eli ASM on myös hollantilainen yritys, samoin kuin ASML, juuret on Philipsillä 57 vuoden takana, mutta he on nyt ollut Kumpulassa vuodesta 2004 tiiviissä yhteistyössä meidän kanssa ja tällä hetkellä rahoittaa 9 tutkijaa yliopistolle, 8 meille ja 1 tuonne Kiihdytin laboratorioon. Ja totta kai meillä on myös näitä muita rahoittajia. Kiitoksia. Nyt on varmasti keskustelun aika. Niin, kiitos kovasti tästä hienosta esitelmästä.
todellakin saatiin ajanmukaista tietoa. Ja voin lohdutukseksi sanoa, että tämä todellakin liittyy myöskin luonnon filosofiaan, koska tässä puhuttiin tästä informaatioteknologian aikakaudesta, mikä on maailmanlaajuinen juttu, ja sitten puhuttiin atomitasosta sitten maailman politiikkaan asti, koska tämähän nyt järisyttää koko maailman järjestystä, että teollisuus on tämmöisessä nousukiidossa, toivottavasti myöskin Suomessa. No niin, sitten meillä on aika mukavasti tässä muutamiin kysymyksiin. Ja minä aukan katseen täältä rupean nyt keräämään. No, Esa Soinin aloittaa kysymykset. Joo, kiitos tosiaan hyvin insinööripainotteista, mutta mielenkiintoisesta insinöörinäköjään esityksestä, mutta semmoinen kysymys, että jossakin vaiheessa rajat tulee vastaan, mutta siis joko luonnonlait tai sitten politiikka, että jossakin vaiheessa 1980-luvun lopulla paloi yksi iso poliuritehdas tuolla Japanissa muistaakseni, ja siitä tuli maailmanlaajuinen pula näistä puolijohteista silloin. Hinnat nousi hirveästi. No mikä tämä pysäyttää tämän homman? Siis, nyt on vasta 23, niin se on se, pidemmälle ei dimensioida enää riitä tähän tekniikkaan. Että se voi olla se, onko se rajoittava tekijä, että luonnon rajat tulee vastaan. Toinen tekijä on tietysti se, että jos venäläiset heittää ohjuksia Hollantiin, Pohjois-Koreasta Etelä-Koreaan ja Kiinalaiset Taivaniin, niin me ollaan aika pulassa tässä. Sen jälkeen ei nyt kiikauteen mennä, mutta varmasti tämä kehitys pyörähtyy. Onko tämä haavoittua kuitenkin tämä tilanne? No se oli, kiitos. Se oli. Siinä alkuun politiikalla meillä ole. Joo, mä en oikein ehkä, joo. Siinä on aika montakin kysymystä, mutta siis tietysti poliittiset riskit on isot ja esimerkiksi siinä Chip War-kirjassa keskitytään hyvin paljon siihen, että mitä Taiwanin tilanne on. Taiwanillahan sanotaan, että niillä on Silicon Shield, eli USA puolustaa niitä niin kauan, koska iso osa mikrosiruista tehdään siellä. Ja tietysti siinä oli hyökkäyksiä sinne sun tänne, totta kai silloin menee, joka paikka, missä näitä tehdään, ammutaan ohjuksia, niin totta kai se romahtaa silloin. Teknisesti tässä rajojahan on monenlaisia, ja Mooren laissa aika usein ajatellaan, että se on tekninen laki sinänsä, mutta itse asiassa kun sitä lukee vähän syvemmälle, niin siellähän on niin kuin reunaehtona, että ne komponenttien määrät tulee kaksinkertaistumaan semmoisissa siruissa, jotka on ekonomista vielä valmistaa. Eli jossain kohtaa sieltä se talous tulee ehkä vastaan. Mä sanoisin näin, että aika paljon näyttää siltä, että siinä piin pinnalla on enää aika vähän kavennettavissa. Toki nyt kun otetaan tämä uusi Extreme UV toinen sukupolvi, vielä päästään 8 nanometri, mutta se ratkaisu tulee sieltä 3. dimensiosta. Tuossa oli nyt esimerkkejä siitä, että kuinka muistitikuissa niitä on rakennettu yhden piikiekon päällä, pistetty, tehdään vaan korkeampaa ja korkeampaa pakkaa, mutta paljon tehdään jo niin, että erilaisia siruja liitetään päällekkäin. Meillä voi olla mikroprosessori, meillä voi olla muistisiru, meillä voi olla esimerkiksi kännykän kameroissa niin kuin se sensorisiru, ja ne kaikki pistetään päällekkäin, ja sitä kautta saadaan tehoa. Joo, kyllä se niin kuin, rajat tietyllä tapaa tulee vastaan, mutta me löydetään keinoja mennä niiden ohikin. Joo, kiitos. Ja takarivissä taitaa olla Aavinilla kysymys. Joo, kiitos hienosta esitelmästä. Mä haluaisin vielä kysyä uudestaan näistä rajoista, että kai tällä tekniikalla jossain vaiheessa tulee jonkinlainen raja vastaan, että ei sitä voi tällä loputtomasti jatkaa sitä tiivistämistä. Joo, niin myönnän, toistan itseäni, että varmasti siinä pinnan suuntaisessa kuvioinnissa me ollaan hyvin lähellä sitä rajaa, mutta sitten se 3. dimensio, se antaa mahdollisuuksia. Niin kuin nähtiin, niin esimerkiksi näistä muistitikuissa, niin puhutaan jopa 1000 kerroksesta, mihin mennään. Tietysti sen jälkeen siellä on raja vastassa, mutta sitten tullaan siihen, että pannaanko niitä 2 tämmöistä sirua päällekkäin, pannaanko niitä rinnakkain vai mitä. Joo, on ne tulossa. Pitkään on ennustettu, että Mooren laki tulee rajoilleensa ja pitkään se on edelleen mennyt. Sitten me tulee kokonaan uudenlaisia, tietysti paljonhan puhutaan kvanttitietokoneista.
Niin kuin se muuttaa pelin ihan kokonaan, jos ne saadaan sitten toimia niin kuin tietysti niiden halutaan toimia. Mutta ne ei ikinä tule olemaan meidän taskuissa. Ja sitten tulee taas se, että kuinka paljon me voidaan ottaa niin kuin pilven kautta niihin yhteyttä ja niin poispäin. Mutta sitten yksikin raja, mikä siellä näkyy, minkä mä näytin, on se, että jos me käytettäisiin nykyisiä siruja ja jatkettaisiin laskennan käyttämistä samaan tahtiin kuin nyt, niin 2040 loppuu energia tältä maailmasta. Et paljon pitää tapahtua aika nopeasti. No niin, rajathan löytyy. No niin, Tuomo. Joo, semmoinen niin hyvin keskeinen tekijä tuossa on tuo niin yhden yksikön vaatima tehon pieneneminen. Niin yksikkötehon vieminen alas on yksi oleellinen osa tätä dimensioiden pienentämistä. Ja siellähän on välttämättä on saatava tehot alas, että tuo laskentateho voidaan vielä nostaa. Kyllä, on se koko ajan tietysti tullut skaalaamisen myötä alaspäin, mutta sekin on nyt pysähtymässä ja sen takia tarvitaan sitä uutta niin kuin piiriteknologiaa sinne. Jos mä saan itse kysyä tai esittää kysymyksen, minkä mä oon monta kertaa kohdannut, niin multa on kysytty, että itse asiassa Edward Häggström tuolla Kumpula meidän seminaarissa kysyi varmaan 15 vuotta sitten, vai mitä se oli, että mitä tulee ALD:n jälkeen tänne valmistukseen. Mä olen, että okei, että nyt onkin hyvä kysymys. En tiedä, ja mä olen sen jälkeen toistanut sitä kysymystä ympäri maailman erilaisissa konferensseissa, enkä ole saanut siihen vastausta. Ja tällä hetkellä niin kuin nähdään, että ALD:lle ei löydy korvaajaa sinne. Siinä yksikkönä on atomi. No siinä on yksi raja, mistä on tietysti aika radikaalia mennä alaspäin, mutta on sekin mahdollista. Minulla on tämmöinen paljon jotenkin arkisempi kysymys, että kaikki tämä kama muuttuu jossain vaiheessa jätteeksi. Ja on aika paljon tämmöistä muuttunut jätteeksi. Mitä sille sitten tapahtuu ja niille metalleille esimerkiksi, mitä näissä on käytetty? Kyllä siis erittäin paljonhan maailmalla niin kun tutkitaan tätä kierrättämistä ja puhutaan e-wasteista. Ja niin siis tässä järjestäytyneessä maailmassa, missä me elämme. No näin on. Mutta kun kaikki me tiedämme, että miten näitä jätteitä tuolla pitkin maailmaa päätyy ties mihinkä. Kyllä. Ja saanko näitä enää niin kuin irti niistä kaikkia metalleja, joita näihin on käytetty? Kyllä se on, niin kuin nähtiin, nämä erittäin, siinä on niin kuin, miten se nyt sanoisi, ennenkin meillä on erittäin monimutkaisia rakenteita, mistä ne pitää kaivaa esiin, ja siellä materiaalimäärät on äärimmäisen pieniä, eli se kustannustehokkuus on siinä semmoinen yksi rajoittava tekijä, mutta totta kai tänä päivänä kaikkialla ainakin vannotaan sen nimiin, että pyritään kohti kestävämpää kehitystä, mutta joo, se on ihan perusteltu kysymys siinä. Tämähän oli arkkitehtuuri ja kaikkia hyvä kysymys. Mikä sun nimi olikaan? Sä olet arkkitehti. Minun? Niin, nimi. Miksi minun pitää olla arkkitehti? Eikö meillä yleensä aina kun kysytään, niin sanotaan nimi. Marjatta Rahikainen, mutta en ole alan tutkija, vaan historian tutkija. Ja katsotaan, mitä on tapahtunut maailman tekniikassa. Kyllä. Siis hirveän tärkeä siksi minä tänne tulinkin, koska tässä on kysymys todellisesta, ei mistään vittimaailmasta, vaan ihan todellisesta. No niin on. Kun katsottiin näitä... Ekologia ehdottomasti. Katsotaan siitä fyysisestä. Joo, mutta niin kuin sanoin siinä, että aika paljon menee kunnia sinne softan tekijöille ja bittejä ajatellaan, mutta nimenomaan näillä niitä bittejä pyöritetään. Niin, ja sen tiedän kyllä, mutta... Joo, tämä on se hardware-puoli. Mutta ne katsoo bittitaivaakseen, mutta näille, mitä näille? Mitä näille tehdään? Se on hyvä kysymys, kyllä. Joo. Todellakin kyllä tuo ekologia tässä varmaan tulee vastaan monella kohtaa, kun näistä raivoista on puhuttu. Sitten on tietysti tämä teollisuuslaitosten oma ekologia, mistä taisit mainitakin, mutta sitten kun ollaan tässä liikuttu, no sieltähän viittaa jo aurinko. Toinen kysymys. Milloin me voidaan rakentaa esimerkiksi niin kuin timantteja? Voidaanko rakentaa timantteja ALD-teknologialla? Vai onko se... Valitettavasti ALD:llä ei osata rakentaa timantteja. Niin kuin tuossa sanoin, että ALD menestyy tai sitten ei menesty kemian myötä. Sitäkin on yritetty, mutta ei sitä pois sulkisi. Esimerkiksi täällä toisella
CVD-menetelmällähän pystytään tekemään timantteja, kyllä. Ja sitten on muita menetelmiä, mutta ALD:llä ei ole timantteja tehty. Osaatko niin kuin, tämä menee nyt ihan niin kuin tämmöisen hypoteesitasolle, mutta että osaatko sanoa, että jos veikata, että milloin meillä on sellainen rakentajalaite, jossa voit esimerkiksi niin kuin laittaa sen rakentamaan juustoa tai leipää tai mitä tahansa orgaanista tämmöistä. Mentiinkin orgaanisen puolelle, sehän on nytkin epäorgaaninen. Mä olin epäorgaaninen, mun ei tarvitse vastata. Joo, ei siinä. Joo, kyllä siis ilmasta proteiineja tehdään, sitten ne pitäisi vielä jalostaa juustoksi ja muuta, niin ehkä mä en ota tähän kantaa. Kyllähän tosiaan mainitsit, että timantteja tehdään sillä toisella menetelmällä, niin kyllähän tässä nyt syvää alkemistia on, ja ruvetaan vaatimaan tälläkin menetelmällä timantin tekoa. Sitä on yritetty, mutta sitä on yritetty ehkä silloin, mitä se oli 80-90-luvulla, sen jälkeen sille ei ehkä ole nähty sillä lailla tarvetta. Ja se on vaikeaa. Niin oli puhetta siitä, että tässä on tällä atomitasolla liikuttu ja sitten sivuttu jo maailmaa ja ekologian kysymyksiä. Niin ehkä tässä välitasolla vielä voitaisiin jotain kysyä tästä valtiollisesta tasosta, kun me Suomessa ollaan. Se on minusta niin kuin atomin ja maailman välissä tämä valtio ja ihminen. Ja, voisitko vielä jotenkin luoda lisäkatsausta tai tiivistää sitä, kun puhuit näistä Suomen mahdollisuuksista ja näytit niitä kalvojakin, niin Suomessahan on tätä kvanttitietokonetta kehitelty ja siitä on ollut täällä useitakin esitelmiä jo pidemmänkin aikaa. Ja sitten mainitsin nämä datakeskukset. Ja sitten oli puhetta, että kun se laite maksoi 300-400 miljoonaa ja sitten 10-20 miljardia se yksi tehdas, mistä näytit kuvaa, niin sitten nämä Suomen mahdollisuudet nyt tässä oikein sitten näyttäytyy, että voisiko tähän vielä jotain tarkennusta saada, että kuinka paljon valtionvalta nyt on tässä mukana ja näin päin pois. No joo, siis nythän on johtuen tästä geopolitiikasta, niin sekä USAssa että EUssa on CHIPS Act-hankkeet ollut menossa ja molempien tavoite on saada lisää sirutuotantoa omalle mantereelle. Se sirutuotanto tulee johonkin maahan. Siis se ei ole mahdollista, että Euroopassa yksikään yritys lähtisi kuromaan tätä etumatkaa kiinni, mikä näillä esimerkiksi Samsungilla ja TSMC:llä Taiwanissa on, vaan se tuodaan omalle mantereelle niin, että tehdään yhteistyötä näiden yritysten kanssa. Ja että se yhteistyö on näille yrityksille mielekästä, niin ne haluaa erittäin vahvat tukiaiset. Ja esimerkiksi Intel oli vielä hetki sitten, se oli rakentamassa Magdeburgin Saksaan tehdasta, ja siitä liikkuu erilaisia huhuja, että maksaako Saksan valtio siitä jopa puolet, eli onko siellä 10 miljardia vai ehkä vain 5 miljardia tukiaisia, mutta nämä summat on hyvin niin kuin merkittävä osa Suomen valtion budjetista, että me ei tähän kilpailuun millään pystytä lähteä. Se toinen asia on sitten se työntekijät, mistä ne löytyy niihin, niin nyt TSMC, kun on tehnyt näitä tehtaita sekä Eurooppaan että USAhan, niin ilmeisesti he tuovat työntekijöitä myös Taiwanista ainakin alkuvaiheessa niihin tehtaisiin, eli osaajia. Että kyllä tässä niin pitää olla aika realisti, että Suomi ei pysty näitä tehtaita hankkimaan, mutta pitää olla samalla myös niin hyvin optimistinen sitä kautta, että näitä laitteita me osataan valmistaa. Ei me pystytä kilpailemaan sen 300 miljoonan laitteen kanssa, mutta ALD:ssä me ollaan aina oltu hyviä. Me ollaan siinä paljon kokoamme suurempia edelleen tänä päivänä, kiitos sen historian, minkä Tuomo aikanaan pisti liikkeelle, ja sen takia nämä yritykset täällä onkin. Totta kai me toivotaan, että niin kuin kaikkiaan toivoo lisää tukea ja valtiolta niin yritykset kuin yliopistot tätä tutkimusta pystytään tekemään. Se ei ole ihan halpaa tutkimusta. Joo, kiitos. Tuohon 10-20 miljardia, jos puhutaan kuin poliitikot rahasta, niin se on tämmöinen haarukka, joka
on aika oleellinen noissa puolustushankinnoissa ollut tässä muutaman vuoden budjettiin verrattuna. Niin tässä tietysti tulee nyt mieleen sitten, kun puhutaan, että Suomessa pitäisi näitä dronejakin ruveta kehittämään ja tähän informaatioteknologiaan liittyen sitten tekoälyvetoisesti, niin näetkö tässä nyt mitään sellaista saumaa, että tässä olisi jotakin realismia Suomen päästä mukaan tällaiseen kuvioon? Droneihin ja no kyllä, totta kai siinä on realismia ja varmaan kaikkialla muuallakin lähdetään niitä tekemään. Että sehän, loppujen lopuksi on aika paljon mekaniikkaa, plus sitten sinne pitää saada se äly näissä mikrosirujen muodossa ja ne mikrosirut tulee edelleen sieltä samasta paikasta kun ne tuleekin. Että ei varmaan niihin lähdetä siruista asti tekemään työtä, että ei tulla lähtemään. Joo, kiitos. No niin, onkohan täällä vielä jälkiheränneitä kysymyksiä? Tai muuten puheenvuoroja käyttää, haluaako joku? Meillähän nyt on tämä aikataulupolitiikka semmoinen, että itse asiassa haluan meidän hyvin mielellään jo kohteliaasti osoittaisi sitten eteenpäin, kun täällä on tämä sulkemispolitiikka muuttunut, mutta ei tässä nyt jäniksen selässä muuten olla, mutta ehkä nyt sitten kun muistan sopivasti, niin mä kiitokseksi annettu yleensä joku meidän hengentuote sitten vastalahjaksi, niin tässä on tämä Tuomo Suntolan tieteen lyhyt historia, varmaan tunnet miehen ja asian juurta jaksain, mutta jos saa niin kuitenkin sanoa. Kyllä, kiitoksia. Ole hyvä. Joo, tunnen miehen, mutta en ihan tätä asiaa aivan läpikotaisin. Nyt on hyvä, mistä opiskella. No sittenhän se tuli ihan paikalle. Joo, ehkä kaikki ei kuullut sitä, mutta silloin kun itse väittelin vuonna 1994, Tuomo oli vastaväittäjä. Sitä ennenkin jo tunsimme ja sen jälkeenkin on väitelty hyvässä hengessä. Joo, mutta oli hauska kuulla ja Tuomo käyttikin yhden puheenvuoron, että varmaan olette nyt suhteellisen samanmielisiä tästä, että nyt enää lisää vastaväitettä tarvitaan. Ei, ajatuksen vaihto on aina hyvä. Joo. No niin, kiitoksia. Kiitoksia.